Morjesta kaikille ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden videon pariin. Ja nyt on ollut videoista vähän taukoa, koska mulla oli kauan odotettu Austinin Texasin treenileiri tuossa kesän lopulla ja alkusyksystä, eli oli 5 viikkoa tuolla John Danaherin Team New Wave salilla ja kisatiimiharjoituksissa, kun kilpailijat valmistautu just päättyneisiin ADCC MM-kisoihin. Ja nyt olisi tarkoitus, että seuraavien videoiden aiheet pitkälle liittyisi kokemuksiin ja oppeihin, mitä sieltä leiriltä tuli. Ja siihen liittyen heti, että jos on jotain mielenkiintoisia aiheita tai kysymyksiä, joita haluatte tietää, niin laittakaa ihmeessä kommentteihin, niin pyrin sitten avaamaan näitä teemoja tulevissa videoissa, mutta ajattelin, että ensimmäinen video aiheesta niin voisi olla tällainen, että mikä on tärkein oppi, minkä sain reissusta, ja tämä on ehkä myös semmoinen kysymys, mitä on tässä eniten kysyttykin multa, niin annetaan siihen nyt vastaus. No, reissustahan tuli monenlaista oppia ja kaikesta varmastikin hyötyä, että siinä kuitenkin kuukauden aikana niin ehti noin 50 kisaryhmän harjoitusta tekemään maailman parhaan valmentajan alaisuudessa ja varmaankin nyt voisit sanoa, että maailman parhaiden treenikavereidenkin kanssa, niin siinähän toki tuli todella paljon teknisiä uusia oivalluksia ja ajatuksia ja tuli paljon tehtyä niitä tekniikoita ajettua sisään ja sitten paljon jäi tietysti myös semmoisia ajatuksia, mitä voi sitten nyt jatkaa harjoittelussa ja tuli paljon lajitaktisia pointteja, mitä ei ole ennen tajunnut. Näistäkin voin kertoa toisilla videoilla sitten. Ja sitten voi sanoa omalla tavalla, että myös tuli tämmöistä fyysistä oppia, että kun joka päivä otat niitä 10 minuutin kilpailusimulaatio eri ja maailman huippujen kanssa, niin jopa fyysisestikin varmaan pääsi semmoisille uusille tasoille, jotka tuli niin kuin uutena itselle, että semmoisillekin pääsee, niin kuin monelta eri kantilta tuli reissureppuun sitten eväitä nytten, kun on palannut Suomeen, mutta ylivoimaisesti kuitenkin se tärkein oppi niin on, miten oma itseluottamus kehittyi sen reissun aikana ja sen ansiosta. Ja varmaan sama asia toistepäin sanottuna, että myös semmoinen oman itsensä aliarviointi, niin sen voi myös tämän reissun jälkeen lopettaa. No, miten tämä itseluottamus kasvoi tai minkä takia se kasvoi sen reissu aikana ja minkä takia voi lopettaa oma itsensä aliarvioon, niin se tarina nyt varmaan on sellainen, että varmaan niin kauan kuin on lajin parissa ollut ja tämä on varmaan hyvin yleinen monellekin pienemmästä maasta tai pienemmältä paikkakunnalta tulevalta, että kyllä mä koko ajan sanotaan, en nyt tiedä, voi sanoa, että lähes varmaan viikoittain, niin sitä aina vähän pohtii sitä, että onkohan tässä niin kuin mitään järkeä tässä tekemisessä, että mikähän se taso oikeasti, niin kuin miten hyviä on maailman parhaat ja mitä ne tekee niiden arjessa ja miten ne reenaa ja miten hyviä ne on. Ja sitten omalla tavallaan niin koko sitä vuosikaupalla miettii, niin sitä varmaan semmoinen perus suomalainen luonne on sellainen, että siinä tulee vähän sellainen pessimistinen kuva sit siitä, että ajattelee, että no, että niillä on kuitenkin kaikki, että ne on ihan ylivoimaisia ja niitä vastaan ei voi pärjätä ja niillä on kaikki puitteet ja jutut niin paljon hienompia, että tämä on niinku vähän mahdoton tehtävä. Ja varmaan se niinku silleen tärkein asia, miksi halusin tuolle reissulle, niin oli just se, että halusin nähdä sen, että mitä oikeasti, miten ne maailman parhaat harjoittelee, miltä se niiden arki näyttää ja ennen kaikkea tuntea ne, että miten hyviä ne on siinä jutussa. Ja mistä se itseluottamus tuli, niin huomasi
aika nopeasti siinä, kun pääsi tietysti sit ottamaan näitä sparreja. Ja se oli siitä kiva kanssa, että oli ne MM-kisat siinä juuri heillä tulossa, niin tietää, että ne jokainen sparri oli sitten niin kuin kovalla asenteella otettu ja että siellä ei silleen mitään saanut ilmaiseksi. Ja sitten kun huomasi, että hei hetkinen, että mähän pärjään täällä, että mä pärjään teknisellä tasolla, mä pystyn tehdä suoritteita, pystyn tehdä lajin pistesuoritteita ja mahdollisesti joitain lopetuksiakin ihan niin kuin maailman parhaille. Toki vastavuoroisesti niitä tuli myös aika paljon minulle, en niin kuin sano sitä, mutta sanotaan, että onnistu jopa joitain vaikka eriä voittamaan oman kokosten tai isompien maailman parhaiden kanssa, niin se nyt tietysti oli heti sellainen, että ymmärsi, että okei, että itse asiassa niin ei se välttämättä ole se ero niin suuri kuin sitä on kuvitellut. Ja myös sitten se, että näki semmoisia niin kuin kavereita, joita on pitkään seurannut, jotka näyttää aina kilpailutilanteessa niin jotenkin supersankarimaisen ylivoimaisilta, niin sitten ymmärsi niissä vaikka sparrierissä, että ei hetkinen, että tässähän niin kuin ihan samaan tahtiin niin kuin vaikka väsytään, kun on kovatempoinen erä ja ihan samanlain jonkun todella kovan erän jälkeen, niin voi sen maailman paraskin jäädä sinne maton tasolle niin kuin haukkoo happea ja huomaa, että se on niin kuin tosi kuormittavaa. Et siinä niin kuin sanotaan, että hyvin paljon huomaa, kun he tulivat ihmisiksi siinä. Eli ei olekaan semmoinen, että heinä on jotain koneita, jotka on täysin ylivoimaisia, vaan huomasi, että ihan samanlaisia ihmisiä ne on, että niillä on myös hyviä ja huonoja päiviä. Ja sitten ehkä myös se, että niin kuin loppupeleissä lajitietämyksen kannalta, niin toki varmasti ovat joissain yksityiskohdissa edellä ja ovat todella monipuolisia, mutta sitten niin kuin ymmärsi, että hei, että se oma lajitietämyskin on sillä tasolla, että esimerkiksi kertaakaan ei tullut sellaista tunnetta koko leirin aikana missään sparrissa, että olisi vaikka tullut joku tilanne niin, että hei, mitähän tässä niin kuin just tapahtuu. Että jokainen, joka on kamppailu-urheilu itse, niin varsinkin muistaa aloittelijana, kun on ottanut selkeästi itsensä paremman kanssa, että tulee niitä tunteita, että mitähän just tapahtuu, että ei ole niin kuin mitään hajua tai muuta, niin sekin oli niin kuin hieno huomata, että kovan työn ansiosta niin se oma lajiosaaminen on sillä tasolla, että niin kuin minkään jokainen ikään kuin suorite, mikä itselle tehtiin, niin se niin kuin saman tien tajusi, että okei, se johtui tosta ja kävi näin ja näin, mikä oli siitä kiva, että pystyy sitten niin kuin lyhyessäkin ajassa sitten adaptoitumaan niihin asioihin, mitä siellä koki. Ja siinä sitten niin kuin leirin aikana, kun huomasi, että hei, että pärjää näissä erissä ja kun on, tekee rohkeasti asioita, niin saa niin kuin suorituksia läpi ja kestää sitä joka päivästä harjoittelua siellä ja kestää niitä yksittäisiä kovia eroja, niin oikeastaan kaikki ne vuosikaudet olleet semmoset möröt siitä, että aliarvioi itseensä suhteessa vaikka maailman parhaisiin, niin ne siitä häipyi ja päinvastoin niin alkoi tulla sen kova itseluottamus, että hei, että jos mä pystyn tämmöisiin suorituksiin tässä näissä sparritilanteissa, niin eihän se ole kun siitä kiinni, että menee tekemään niitä samoja suorituksia kisoihin, niin luultavasti pitäisi olla tulos aika hyvää. Ja sitten kun olin niitä omia huomioita saanut tarpeeksi ja leiri alkoi lähestymään loppua, niin sitten viimeisellä viikolla niin sitten valmentaja Danaherin kanssa sitten juteltiin kahden kesken ja hän tuli antaa palautetta ja mä vielä siitä kysyin. Ja sitten se oli niinku todella jotenkin hieno huomata, että se pääsääntöisesti se palaute, minkä sai, oli just se sama asia, että mikä se oli oikeastaan kirjaimellisesti, oli se, että mä en näe mitään ongelmaa, että sä tulet varmasti voittaa Euroopan mestaruuden ja sä tulet varmasti olemaan seuraavissa MM:issä, että kunhan alat niinku uskomaan ja tekemään sitä juttua, mihin sä pystyt, niin tämä on niinku ihan varmasti mahdollista, että se niinku taitotason ja tekemisen puolesta on jo nyt mahdollista. Ja sitten toinen, minkä hän sanoi just tämän kolikon kääntöpuoleen, että ei saa olla niin itsekriittinen,
Ja hän tarkoitti sitä siinä mielessä, että hän sanoi, että kun on itse, todella itsekriittinen, niin se aiheuttaa sitä, että sitten kilpailutilanteessa sitä aliarvioi itseensä vastustajia. Se oli hauska, kun ei nyt niin paljon puhuttu, että mä olisin missään vaiheessa sanonut siitä itsekriittisyydestä mitään, mutta sitten tai jotenkin varmaan niin kuin mun eleistä ja elekielestä vaikka harjoittelussa niin kuin huomaa sen semmoisen vaatimustason, niin nähtävästi se välittyi siinä niin hyvin läpi, että hänkin niin kuin sanoo, että ei pidä olla niin itsekriittinen kuitenkaan sille asialle, että nyt vaan sitä itseluottamusta, että kaikki sinänsä niin kuin tarvittava on jo, että nyt kyse on vaan siitä, että menee vaan tekemään sen, niin toki sitten vielä kun on tietysti omat ajatukset, mitkä on kehkeytynyt siinä viikkojen aikana, mutta sitten nyt varmaan voi sanoa kiistatta tässä lajissa se maailman paras valmentaja vielä ihan omasta aloitteesta niin kun vahvistaa nämä omat havainnot, niin eihän siinä voi muuta kuin ottaa sitten opiksi ja alkaa luottamaan itseäni. Eli ylivoimaisesti tärkein oppi, minkä reissusta sai, niin oli rautainen itseluottamus.